Mun isän oli kaupparatsu, oli nuori varmaan uljaskin, kun hän 15-vuotiaana astui uusin kulkukenkihin. Niistä tarttui häneen kulkutauti, sanoi kengät sinä kuljen vaan. Kierrä maailmaa ja siitä nauti, ja mun isäin alko kulkemaan. Niin mun isäin lähti teitään astumaan, viikot pitkät kulki omaa taivaltaan. Elannokseen alkoi kaikenlaista kauppaamaan, mitä vain, mihin toiset ei pysty. Jos jotain tilin osaa ei me syöty, se meni bisneksiin ja autoihin. Siitä sellainen kai oli hyöty, et isä kulkea sai kauemmin. Kulkukauppiaana taattoin eli, myyntimiehenä hän uraa loi. Viikot maailmalla vaelteli, viikon lopuksi kassan kotiin toi. Saapui kotiin hän ja kertoi tarinaa, jota viikon aina jaksoin odottaa. Kertoi jossain tuolla siintää ihmemaa, jos sen vain, no ensi viikolla sen löydän. Joskus isä minut matkaansa nakkas, hän tiesi jossain on taas väylä uus. Isä kulkupelin tankkas ja pakkas, ja uskoi siellä ottaa mahdollisuus. Mun isän kulkija hän oli suuri, ja jatkaa yhä vielä juoksuaan. Kaupparatsuilla se kyky on juuri, ne taitaa laukan vaikka paikoillaan. Jos vaikka nähdä sais ihmemaan, jossa jatka sais taivaltaan.